Terve! Minä olen Linguacenterin opettaja ja tänään meidän teemamme on viikonpäivät. Katso meidän esitys ja sano perässä. Mikä päivä tänään on? Milloin? Maanantai. Maanantaina. Tiistai. Tiistaina. Keskiviikko. Keskiviikkona. Torstai. Torstaina. Perjantai. Perjantaina. Lauantai. Lauantaina. Sunnuntai. Sunnuntaina. Viikonloppu. Viikonloppuna. Toissapäivänä. Eilen. Tänään. Huomenna. Ylihuomenna. Ja tässä on sama venäjäksi, jos puhut venäjää. Kirjoita viikonpäivä. Tänään on maanantai. Huomenna on tiistai. Ylihuomenna on keskiviikko. Eilen oli sunnuntai. Toissapäivänä oli lauantai. Huomenna on sunnuntai. Tänään on lauantai. Ylihuomenna on maanantai. Eilen oli perjantai. Toissapäivänä oli torstai. Milloin? Katso lukujärjestystä ja kirjoita. Milloin on musiikkia? Keskiviikkona. Milloin on historiaa? Torstaina. Milloin on englantia? Maanantaina ja perjantaina. Milloin on biologiaa? Tiistaina. Milloin on matematiikkaa? Tiistaina ja perjantaina. Ja tässä on sama venäjäksi. Tsemppiä kaikille ja opiskele suomea Linguacenterin kanssa. Nähdään kohta.